Kilpailuetu on asia, jota tosi harvat yritykset osaa. Kerron tässä sulle nyt, miten voit kehittää kilpailuetua ja miten voit käyttää tekoälyä sen parantamiseen. Ensinnäkin tämä uusi matriisi, mikä ollaan saatu aikaiseksi, joka erottelee 4 kilpailuedun tyyppiä. Tällä akselilla on asiakasarvo, onko se markkinan totuttu taso vai oletteko ylittäneet totutun. Tämä toisella akselilla on innovaation toteutuskyky, että onko teillä korkea innovoinnin toteuttamiskyky tai onko se kumminkin sama kuin keskiverto. Ideoita on aina, mutta osaatko toteuttaa? Niin tästä syntyy 4 tämmöistä aluetta. 95% yrityksistä on luulokilpailu edussa. Ne sisäisesti luullaan, että me ollaan niin hirveän hyviä. Meillä on hyvä palvelu, me ollaan luotettavia ja sitten meillä on laatua. Mutta asiakkaan kannalta katsottuna, niin se on kumminkin aika sama kuin mitä kilpailija. Mutta ne, jotka on meidän nykyisiä asiakkaita, ne on, tuntee meidät ja ne voi tykätä, että tämä on tosi hyvä. Mutta kasvun kannalta se on ongelmallinen, koska siinä sun pitäisi olla jotain, joka poikkeaa. Ja moni tekee tämän, että ne tilaa innovoinnin hyvälle tarinalle, mainostoimistolta, viestintätoimistolta, tehdään innovatiivista viestintää, mutta tai sitten on tosi hyvä myyjä, joka osaa pukea sen tarjoamaan kivaan pakettiin, mutta kumminkin tarjoama on samankaltainen. Sitten silloin tällöin onnistutaan tekemään jotain aitoa kilpailuetua. Etua on uusi tuotteistettu ratkaisu. Esimerkiksi Tesla onnistui 10 vuotta pitämään tämän kilpailuedun hyvänä, mutta se ei ollut kestävä sitten ajanoloon. Muut kopioi. Täällä on oikeastaan melkein vain IKEA ja ehkä Apple, joka on onnistunut tehdä jotain radikaalia innovaatiot, joka vaan koko aika rokkaa. Se on niin syvällä heidän konseptissaan, kulttuurissaan ja kaikessa, että sitä on tosi vaikea kopioida. Missä te olette ja miten siirtyä? Avainkysymys. Mitä kilpailuetu löytyy, miten sitä voisi kiteyttää? Olisi kiva tietää, eikö niin? Tässä mä oon tunnistanut 3 tapaa, millä oikeastaan pystyy tekemään. Avainhenkilöiden pohdinnalla kerännytään, mietitään, jalostetaan, tai sitten tämmöisellä syvemmällä asiakasymmärryksen analysoinnilla ja visualisoinnilla. Analysoidaan asiakkaan prosessi vetoketjun toisella puolella ja meidän prosessi ja miten me liitymme heihin. Ja sitten kun nämä asiakkaat on erilaisia, niin sitten tehdään segmentointi. Ei vaan kulta, hopea, pronssitasoilla niin kuin arvo meille, vaan nimenomaan, että mitä ne asiakkaat tarvitsee, niin se on segmenttijaon peruste. 3. tapa on se, joka silloin tällöin tapahtuu, että joku vaan näkee valon ja ymmärtää jotain, mitä ei kukaan muu ole ymmärtänyt. Ja usein teknologia on se, joka antaa mahdollisuuden tehdä asiat ihan uudella tavalla. Tapa 1, avainhenkilöiden pohdinta. Tätä mä oon käyttänyt ja tämä on tosi hyvä. Me pystytään aika lyhyelläkin workshoppaamisella saada esille se, että mihin meidän avainihmiset uskoo, että se kilpailuetu on. Mutta toistuvasti on käynyt niin, että kun sitten mitataan, mikä on näiden timanttien voimaa. Mä käytän siihen kilpailuetuun timanttimetaforaa, että mitkä on meidän timantit, niin ne onkin vaan keskinkertoja. Eli ei me kumminkaan poiketa kilpailijoista niin paljon. Ja silloin ne timantit on siellä, mutta ne on raakakiviä. Ja ne vaatii sen hiomisen. Ja sen takia se hionta pitäisi olla strategiassa. Tämä on mun tämmöinen nyt uusi ymmärrys, että todella se strategia pitää hioa niitä kilpailuedun timantteja. Tapa 2. Kilpailuetu asiakasymmärryksestä. Niin se perustuu siihen, että tätä mä oon nyt tehnyt tosi kauan. Se perustuu siihen, että tunnistetaan se prosessi, johon me liitytään asiakkaan maailmassa. Se ei suinkaan kaikki vaan jotain. Ja siellä asiakas tekee, luo itselleen tavoitteita, kehittää tuotteita, ajaa uutta toimintaa, arvioi, onko tämä järkevää, ja sitten myy uusia ratkaisuja eteenpäin heidän asiakkaalle. Ja silloin tällöin ne törmää tilanteisiin, jossa ne huomaa, että tämä ei rokkaa, nyt meidän täytyy, emme osata tätä, pitää pyytää apua. Ja sillä aikaa toimittaja täällä
rakentaa tunnettuutta ja myy tuohon, kun tarvitaan ja näin. Ja ne kohtaa näissä kontaktipisteissä. Ja kun tämän kontaktipisteet ja näet visualisoi, niin siitä syntyy aivan rautaa. Eli prosessi on silloin se, että ensiksi analysoidaan tämä asiakasprosessi, mitä tilanteita heillä on, kun ne tarvitsee apua ja mitä huolia näitä on. Näitä huolia eli kysymyksiä on tosi paljon. Ja sitten me annetaan ratkaisut, koska tarve on jo ratkaisu, eli otetaan vastuu tarpeesta. Ja se, mikä tässä ehkä on vähän uutta, on se, että nämä voi visualisoida slaidille. Et kun me tiedetään, mistä tilanteesta nyt puhutaan, niin näytetään, mitä muut asiakkaat on sanonut. Ja sitten asiakas näkee, kuinka paljon hänellä itse asiassa on näitä huolia. Ja silloin hän on enemmän motivoitu ostamaan ratkaisuja. Tämä on erilaistamista. Tapa 3 on sitten joku näkee valon, ja tässä mulla on esimerkki. Eli se kaveri, joka keksi tämän Uberin ratkaisun, että se alkoi analysoimaan taksimatkustajan prosessia. Eli tavoite on päästä kotiin. Mikä on tässä huoli? No mistä saa taksin ja mitä se maksaa? Sitten se pitää tilata. Ennen soitettiin keskukseen, saatiin vaan numero, eikä tiedetty tuleeko se ja koska se tulee. Ja sitten lähdettiin odottamaan. Ja nyt ja sitten tuli itse kuljetus ja sitten piti maksaa. Ja nyt tämä kaveri, joka keksi sen Uberin jutun tai kuka lienee, niin hän miettii, että mitä se asiakas miettii näissä jokaisessa ja mitä teknologiaa on tarjolla. Ja sitten hän tajusi, että onhan se GPS olemassa. Miten tuosta ratkaisu? No entäs jos tehtäisiin appi, että se näkee sen auton suoraan siitä GPSstä, ei tarvitse odottaa, menee ulos vasta sitten, kun se tulee. Ja sitten nykyään voi käyttää tekoälyä innovointiin näissä kaikissa vaiheissa. Eli tämä joku näkee valon prosessi, niin tämäkin voidaan tehdä systemaattisemmaksi nykyään. Siis aivan huikeeta. Ja sitten tekoäly auttamaan ideoinnissa. Ihan huikea mahdollisuus. No tässä on 2 tapaa hyödyntää tekoälyä jo nyt. Ykkönen on se, mitä yksilö tekee, ja 2 on se, mitä tehdään yrityksessä. Yrityksen sisäinen AI on sitä, että otetaan tyhjä ChatGPT, joka laitetaan palomuurin sisään, ja kun täällä on paljon tietoa täällä nykyisissä operatiivisissa järjestelmissä, niin tuohon väliin laitetaan postiljooni. Ja siihen ohjelmoina, että kun täällä tapahtuu jotain oleellista, niin se siirtää sen tiedon tänne ChatGPT:n sisäiseen muistiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että täällä voidaan googlata ChatGPT:stä. Ja yksilön kannalta tämä mentorikäsite on se, että sä voit saada oman mentorin tästä, joka auttaa sua ihan kaikessa. Ja sinun täytyy vaan osata antaa se kehote, tai niin kuin englanniksi sanotaan prompt, joka on siis kysymys tai kehote. Ja nyt tämä prompt engineering -osaaminen on tulikuuma uusi taito. Kun yrityksessä sitten on se tieto siellä sisäisessä tekoälystä, niin voi sitten johtaja kysyä, että käy läpi päivin kaikki 1000 asiakaspalvelun keskustelua. Mitkä ovat tavallisimmat aiheet tänään? Mikä on päivän myyti? Miltä alueelta mitä kauppoja? Päivän tarjousneuvottelun pointteja. Mikä on päivän liikenne webissä? Mitä liidejä? Vastaus tulee sekunneissa. Aivan mieletöntä. Ja silloin tätä voi käyttää niin kuin asiakaspalvelun tehotteet, tulee nämä chatbotit, markkinoinnin parantamiseen, viestin parantamiseen, asiakaskäyttäytymisen seurantaa, tuotteiden palvelun kehittämiseen ja menekkiin. Chattikyselyllä voidaan kysyä uusien työntekijöiden perehdyttämiseen, ohjelmointiin ja mitä kaikkea automaattisia raportteja voi saadakin suoraan tuolta. Ja sitten mulla oli semmoinen kunnianhimo, että mun pitää popularisoida tämä tekoäly. Ja silloin mä loin tämän Aimo ja Aino avatarit. Eli AIMO, Artificial Intelligence Mo. Hän on maailman laaja-alaisin ja ylivoimaisin ekspertti. Kukaan yksilö ei pärjää häntä vasten. Sen takia, että hän voi auttaa missä tahansa pohteessa. Se on ihan käsittämätöntä. Eli pyydä Aimo mentorikseesi. Kerro hänelle, että mä haluan sut mentoriksi, kerro tilanne ja mitä pohdit juuri nyt. Pyydä vaikka 10 ehdotusta ratkaisuksi. Ja sitten jatkaa täsmänä jatkokysymyksille, kunnes pääset helmeen. Ei se välttämättä heti tule, ne voi olla liian geneerisiä. Eli se on kysymyksen asettelun taito, joka ratkaisuu. Tuolta löydät Aimon.
Ja nyt yksi viesti on se, että näitä tekoälyn työkaluja on ihan monta, niitä on itse asiassa tuhansia jo. Eli mä keräsin ekan vuoden aikana, kun mä oon seurannut tätä nyt melkein vuoden verran tuon ChatGPT:n avulla, niin mä löysin kaiken maailman välineitä ja mä tein itse tämmöisen kategorisoinnin itselle, että täällä on yleisiä tekoälyjuttuja, videot, chatbotit, digitaaliset työkalut, taulut, kuvien luontia, sitten täällä on yrityksen sisäiset markkinointiin, webidesigniin, viestintään, kehittämiseen, pitkien artikkelien lyhentämiseen, kilpailijoiden YouTubeen, PowerPointien luomiseen, kokousmuistiinpanoon, ihan mieletön. Sitten mä menin tukkoon jo, että mä en enää voi ottaa vastaan, mulla oli jo 200 noita. Sitten mä sain idean tuolta netistä, että mitä mä visualisoin mun omat työkalut. Eli jokaiselle tulee työkalupakki. Eli meidän Erdigo-yrityksen työkalupakki on tässä. Ja mä olin hämmästynyt, että mullahan on jo 10. 10 tämmöistä työkalua. Eli nämä yleiset ChatGPT niin kuin mentorointiin ja kyselyvastaukseen, kategorisointiin, workshop-välineet, Miro ja Trello, sitten webisivujen kehittämiseen ja kilpailija-analyysiin, Jasper ja Freys, ja sitten tämä aivan fantastinen kuvien kehittäjä Leonardo. Ja 8Fy on mun salainen ase, millä mä imuroin 10 kertaa nopeammin, mitä YouTubessa on uusia videoita. Kirjat on 2-3 vuotta vanhoja, mutta YouTube-videot on viikon. Eli sieltä tulee tosi hyvin uusia asioita, kun osaa kysyä. Ja tässä on meidän oma tämmöinen strategiaprosessi. Ja nyt me ollaan tuotu tänne tekoälyyn joka vaiheeseen. Eli hallituksen linjaukset, trendianalyysit, visiointeja, brutaali arkea, mikä tökkii tänään, paranoja, mitä kilpailijat tekee, mikä on meidän omissa asenteissa meidän riski. Ja miten me näistä sitten jalostetaan kovat valinnat strategiaan. Ja nyt jokaisen näihin vaiheeseen on tullut välineitä. Täällä meillä on kyselyvälineitä, Zeffi ja Mentimetri. Sitten me kysytään koko henkilöstöltä, jalostetaan vastaukset. Sitten on trendianalyysejä, tehdään monella välineellä visiointia. Täällä tulee Leonardo jo mukaan kuvittamaan vision jo alkuvaiheessa, että se saa kehittyä kuvana. Ja sitten brutaali arke, missä tökkii tänään, mitä kilpailijat tekee. Sitten näistä johtopäätöksistä, priorisoinnista tehdään kovat valinnat ja visualisoidaan strategia. Siis ihan mieletöntä. Ja koko homma menee paljon nopeammin ja laadukkaammin. Kuvitus on nyt kova sana. Eli kuvituksen merkitys kasvaa. Ja täällä näette nämä kaikki mun piirtämiä kuvia. Täällä on esimerkiksi henkilöstöjohtaja, joka mä kysyn häneltä, mikä on sun ykköskysymys. Hän sanoi, että saada ihmiset tekemään työtä ristiin siilojen välillä. Niin toi kuva tuli 15 sekunnissa. Tässä oli kaksi yritystä, kun fuusioitu, niin ne halusivat tällä tavalla niin kuin jäädä omiksi, mutta alkaa yhdistää, niin ton mä kehitin. Workshop-tila, täällä on vaikka mitä, toi on työntekijä, erikoistyöntekijä ongelma, joka yhdellä yrityksellä oli laivoissa. Ei se tekoäly vie ihmisten työtä, mutta ihminen, joka käyttää tekoälyä, vie semmoisen työn, joka ei käytä, koska ne väittää, että tämä voi olla 5 kertaa tehokkaampaa, 10 ja 20 ei ole tavallista tietyissä tehtävissä. Tarkoittaa, että aikaa vapautuu tehdä semmoista työtä, mitä ennen ei ehtinyt. Ja tämä kaveri, joka ei ole mukana, niin yhtäkkiä huomataan, että ei otetaan semmoinen, joka on. Se on paljon kannattavampaa. Eli tämä tulee vaikuttamaan kaikkiin työpaikkoihin, graafisista suunnittelijoista, sisällöntuottajiin, oikeudellisiin perusapuun ja kaikki nämä enemmän rutiinivaltaisiin töihin. Että nyt kannattaa miettiä. Yhteenveto, hyvä ystävä, kilpailuetu on yrityksen ydintä. Meidän täytyy osaa siirtyä täältä vasemmasta alanurkasta eteenpäin. Jos me jäädään tänne, niin me ei pärjätä. Meidän kilpailijamaat ei odota. Suomessa on mukaan aina vuosi aikaa odottaa. Nyt ei enää ole.
tekoäly on kilpailuväline. Aimo voi tehdä kaikista huomattavan paljon tehokkaampia. Ennen tällaiset asiat maksoi maltaita ja kesti kuukausia. Nyt ei. Ainoa asia, joka estää sinua, on sun oma asenne. Lähe tähän. Tämä on helppoa, tämä on kivaa. Ja bisniksille ryhtykää toimiin. Valmistautukaa jatkoon ja hyödyntäkää oppimista. Semmoisia juttuja. Eli hyvä ystävä, kiitos. Jos sua kiinnostaa tämä, niin ota yhteyttä. Moikka.